Kuinka sähköpostia oikein käytetään? Sähköpostia käytetään paljon viestimiseen työelämässä. Nuoret kuitenkaan eivät välttämättä käytä arkielämässään sähköpostia kovinkaan paljon. Nuorten välisessä sähköisessä viestinnässä käytetään pikaviestiohjelmia, kuten WhatsAppia ja Snapchatia. Sähköpostin käytössä on kuitenkin toimintoja, joita ei pikaviestimissä usein ole ollenkaan, tai niiden käytettävyys on heikkoa. Esimerkiksi vanhat sähköpostiviestit löytyvät silmänräpäyksessä hakutoimintojen avulla. Sen sijaan vanhan viestin löytäminen pikaviestisovelluksesta saattaa olla työn ja tuskan takana, joskus jopa mahdotonta. On siis tärkeää osata sähköpostiviestinnän perusteet. Sähköpostia käytetään virallisessa kanssakäymisessä, kuten esimerkiksi työhakemuksen lähettämisessä. Tarvitset sähköpostiosoitetta myös erilaisiin palveluihin kirjauduttaessa ja nettikaupoissa asioidessasi. Usein sähköpostiosoitteesi on samalla käyttäjätunnuksesi näillä sivustoilla. Keskitymme tässä ohjeessa Microsoftin Outlook-sähköpostiohjelmiin. Nämä ohjeet sopivat myös muihin sähköpostiohjelmiin. Painikkeet voivat näyttää hieman erilaisilta, mutta perustoiminnot ovat kuitenkin samoja. Voit käyttää Outlook-sähköpostiohjelmaa joko selaimessasi tai työpöytäsovelluksen kautta. Työpöytäsovellus tarkoittaa, että ohjelma on asennettu tietokoneellesi. Näin ollen sinun ei tarvitse käyttää internetselainta päästäksesi lähettämään sähköpostia. Sähköpostiohjelman toiminta on kuitenkin samanlaista molemmissa tapauksissa. Valitsitpa sitten työpöytäohjelmiston käytön tai selainversion. Käytämme tässä videossa Outlookin selainversiota. Mene selaimellasi sähköpostisi kirjautumisosoitteeseen ja anna tarvittavat tiedot päästäksesi kirjautumaan sähköpostiisi. Käydään läpi tärkeimmät painikkeet ja kansiot. Uusi viestipainikkeella voit aloittaa uuden sähköpostiviestin kirjoittamisen. Saapuneet kansiosta näet sinulle tulleet sähköpostit. Lähetetyt kansiosta näet sinun muille lähettämäsi sähköpostit. Poistetut kansiossa on viestit, jotka olet poistanut. Luonnokset kansiossa on viestit, jotka olet jo aloittanut kirjoittamaan, mutta joita et ole vielä lähettänyt. Roskapostikansio. Roskapostilla tarkoitan sellaisia sähköposteja, jotka sisältävät mainoksia ja huijausviestejä. Sähköpostiohjelmat osaavat nykyään tunnistaa automaattisesti roskapostin ja sellaisen saatuaan ne siirtävät viestit automaattisesti roskapostikansioon. Ne löytyvät täältä kansiosta. Joskus kuitenkin tällainen roskapostisuodatin on liian herkkä ja asiallisetkin viestit voivat joutua roskapostikansioon. Lähetetään seuraavaksi sähköpostia. Paina uusi viesti-painiketta. Kirjoita vastaanottajan riville vastaanottajan tai vastaanottajien sähköpostiosoitteet. Alemmilla riveillä on kopiokenttä ja piilokopiokenttä. Kopiokenttään voit kirjoittaa henkilöiden osoitteet, joille viesti lähtee lähinnä tiedoksi eikä heiltä odoteta vastausta. Jos taas lähetät ihmisille viestejä niin, että heidän osoitteensa ovat piilokopiokentässä, he eivät näe muiden vastaanottajien nimiä. Viestin aihekohtaan kirjoitetaan viestin otsikko. Älä lähetä viestiä koskaan ilman aihetta. Tällöin viestisi saatetaan tulkita suoraan roskapostiksi, eikä vastaanottaja ehkä edes vaivaudu sitä lukemaan. Aloita viestisi tervehdyksellä, kuten hei tai tervehdys. Kerro varsinaisessa tekstissä asiasi napakasti ja mahdollisimman selkeästi.
Päätä viesti myös asiallisesti, kuten terveisin Ernesti esimerkki. Sähköpostiohjelmissa voit lisätä viesteihin automaattisen allekirjoituksen, jossa lukee esimerkiksi nimesi ja puhelinnumerosi. Tällöin sinun ei tarvitse jokaiseen viestiin kirjoittaa tätä erikseen. Tässäkin tapauksessa on käytetty automaattista allekirjoitusta. Lisäämme vielä liitetiedoston mukaan viestiin. Sähköpostiviestiin voi nimittäin liittää liitetiedoston, joka voi olla esimerkiksi kuva tai tekstitiedosto. Tämä tiedosto siirtyy viestin mukana vastaanottajalle. Paina liitä-nappia. Valitse avautuvassa kansionäkymässä haluamasi tiedoston sijainti. Tässä tapauksessa haluamme liittää auton kuvat kansiosta. Kuva on tallennettu tähän sijaintiin aiemmin. Paina avaa-painiketta ja liite latautuu sähköpostiviestiisi. Voit lisäksi lopuksi muotoilla sähköpostiviestin tekstiä tekstityökalulla, jotka löytyvät alalaidasta. Tässä voidaan esimerkin vuoksi yksi sana viestistä. Kun viesti on valmis ja tarkistettu moitteettomaksi, on jäljellä enää vain lähettäminen. Paina lähetä-nappia ja viesti lähtee vastaanottajalle välittömästi.